studiolla Jerpaksen kaa. Täällä ollaan joka päivä lasettaa. Mulla ei oo mitään kakkahousussa. Mandemilla on joka päivä pelaajat nousussa. Mä en edes käy ikinä koulussa, kun pitää aina vaan alueella larppaa. Välillä tulee jotain sanaharkkaa, mut Mandemi on top ja se on vittu faktaa. Jerpasin the beat. Jerpasin kokkelit tuli teille kertoon, miten ei vedä Mandemista vertoo. Alueet haen niinku meidän blogit. Mulla on Seru parhaimmat shotit, jengi ampuu tiukkaa. Ihmissummoja piusaa. Ja sit kun sun äänestää haukkuu, ammusta pistoli tiukkaa nassuu. Mandem on top, kai sen tiedät. Äijä haise ihan hieltä, mene vittuun.